nyt. Viime viikolla jäi näkemättä suomalaisen Lontoossa asuvan burleskitaiteilijan Sugar Kanen haastattelu ja esitys. Mutta me katsomme sen nyt, hyvät naiset ja herrat. Nyt kauniin ja nyt teille esiintyy kaunis ja kansainvälinen Sugar Kane. Sugar Kane! Tervetuloa! Ihana esitys! Tiedätkö mitä? No. Siis kiitos, että sä olet täällä, mutta mun täytyy sanoa ihan rehellisesti, että mä oon aika harvoin kateellinen ihmisille, mutta mä tunnen kateutta sua kohtaan. Oi, älä turhaa, miksi sillai? Miksi mie sillai? No, siis sun tosta niinku kissamaisesta naisellisuudesta. Mistä se tulee? Voi kuuliko tietä sittenkin. Niin, oot sä oikeesti tollanen niinku tosielämässäkin tollanen super baby. Oi, että ois ihana kyllä sanoa, että oisin, mutta... No kyllä mä oon mä. Joo, totta kai aina pidän korsetteja ja kynnet on huolitellut, joo, ja... ja näitä stekoripsia aina tietysti räpytellään. Sä oot burleskitaiteilija. Kyllä. Mitä on burleski? No burleski striptease on iloista ja huumorilla höystettyä striptease-taidetta, jossa nimenomaan sitten keskitytään siihen kiusotteluun, eli tease-osioon, ennemminkin kuin sitten siihen itse strippaamiseen. Vaikka tietysti vaatteet tenteleekin, mutta ikinä ei sitten kyllä stripata alastomaksi asti, että jätetään aina jotain niin kuin mielikuvituksen varaa. Niin, ja tässä esityksessä ainakaan ei ollut mitään, siis ainakaan niin kuin mä, vaikka mä kuin yritin keksiä, niin siinä ei kyllä ollut niin kuin mitään likaista tai tuhmaa. Onko siinä ikinä? No, kaikki siis burleskitanssijat on erilaisia, että tämä on niin kuin mun tyyli, mutta siihen ehkä vaikuttaa paljon tietysti sekin, että kuinka sitä itse eleillään ja katsellaan sitten sitä esitystä vielä eteenpäin, että jos mulla olisi semmoinen hirveän himokas katse päällä, niin se ei välttämättä, se ei sitten ehkä olisi yhtä kaunista. Sä oot söpö burleskitaiteilija. No kiitos, se yritän olla. Mitä sun lähipiiri suhtautuu sun ammattiin? No tästä nyt ei tiedä kyllä, kun ihan äitiä. Ei vai? Ei, paitsi nyt tietää tietysti. Että tästä ei ollut sille helppo selvittää sitä, että mitä tää niinku on. Koska heti kun siinä sanoo, että se on striptease, niin silloin sitä vähän paheksutaan. Ja, niin minä olen sitten päättänyt, että minä en kerrokaan, että sitten tietää, kun tietää, että... No niin, siinä näitte. No, sukulaisenne on ihana kissatyttö.
Söpö. No mutta siis tämä oli Sugar Canen ensimmäinen esiintyminen Suomessa. Ja seuraavan kerran sut voi nähdä Helsingin Burleski-festivaaleilla tammi-helmikuun vaihteessa. Muuten on parasta matkustaa Lontooseen. Näin on. Mm, siellä sä sut voi nähdä erilaisissa Burleski-klubeissa. Joo. Kiitos kun kävit Maria Marjassa. Mä toivon, että susta tulee vakkari esiin. No mielellään. Vain jos sietut mun kanssa lavalle, niin sit. No, I don't think so. Pitää vähän harjoitella.